No niin, nyt ollaan takaisin linjalla. Joo, pahoittelut tästä äskeistä. Mulle pieniä teknisiä ongelmia, mutta ne on saatu korjattua ja ollaankin tuossa klienttidraftin parissa. Jep. Ja voin vaikka tässä nyt käydä kokonaan teamcompit läpi, kun en ole ihan varma, mihin, missä vaiheessa striimi kaatuu. Että siellä OGSn puolella oltiin Shen, Vi, Rumble, Jinx ja Leona, ja GPLn puolelta mentiin Skarner, Udyr, Talia ja Caitlyn ja Lulubottiin. Että ihan spicy teamcompit sieltä saatiin aikaa, ja just kun mainittiin tuossa aiemmin, ehkä kuulu, että OGSlla on kyllä hullu divecompi tässä tulilla, että voidaan olettaa kyllä melkoista meihemmin ainakin botlaneen tässä pelissä. Joo, tämä peli tuli kyllä hyvin pyörittää botin ympärillä, että tuossa topissa ei varmaan mitään hirmu ihmeitä tapahtuu tuohon Udyr-Shenin matchupiin, mutta botissa kuitenkin Caitlyn Lulu aika hyvin ottaa trettiä vastaan tuolta Vision Leona yhdistykseltä. Jep. Että olettaisin, että sieltä tullaan kuitenkin GPLn puolelta myös välittömästi coveraamaan, että sieltä ei vaan tule jatkuvaa divea botlaneen, että Skarneri voi hyvinkin vaan vaibailla botsideissa, ja jos sieltä tehdään liian aggressiivista divea, niin Skarner ulti tietenkin toimii siihen tosi hyvänä vastauksena, että sieltä vaan otetaan joku damage pois ja tekee sitä sen verran vaikeampaa sitä divista, ja kuitenkin samalla Talia voi aina ultailla tosi nopeasti paikalle, niin sinne. No, Taliahan kontrollit tulee kyllä olemaan aika semmoinen mielessä pidettävä osuus tässä oikeassa, ja sitä bottia oikeasti lähdetään daivailemaan kunnolla, että sitten jos saadaan sitä elämän fiilejä, niin se tulee kyllä olemaan ongelma sitten OGSlle. Jep. Ja Gurmaikin kuitenkin tykkää tästä Taliahista paljon, ja se on palannut sitä tosi paljon näissä all-peleissä, ja vahvasti kyllä suoriutunut, että olettaisiin ainakin, että siellä on kyllä ihan kykenevä pilotti sieltä Taliahilla. Mutta se on totta. Katsotaan skeilaamisen puolesta, kun ollaan molempia tiimejä, niin siinä Rumble aika hyvin noilla AP-skeileillään pystyy kyllä tekemään loppupeliä kohti, ja Jinx varsinkin, jos nappaa passiveja, niin tuossa on vaikea lähteä kätsäämään silleen Skarner Urutalia, ja hilman paljon tuonne backline ei ole sitä pääsyä. Joo. Tuossa on kyllä, että niinku, jos mennään ihan late gameen, niin siellä kyllä Rumble ja Jinx ottaa pelin haltuun. Siinä on sellainen mid-gameissa sellainen kultainen keskitie kyllä GPLllä, missä kaikki niiden champit on strongeja ja niiden pitää yrittää siinä sitten tehdä placeja. Että Caitlyn ja Talia ja Udyr kaikki pystyy niin kuin tosi nopeasti piikkaamaan yhdessä tai kahdessa itemissä silleen, että on valmiita taistelemaan, kun Rumble ja Jinx mieluusti ottaisi sen toisen ja kolmannenkin itemin. Joo, varsinkin tuossa kahden itemin power spikein kohdalla, niin Caitlyn kyllä pystyy hyvin, jos sieltä lähdetään Kraken iätä esim. Vetämään, niin Lulun kanssa kyllä napsia on muutamia pikkejä, että siitä vähän molemmilla puolella on semmoinen oma feisinsä tässä pelissä, että missä lähdetään sitten vetämään. Joo, se on varmaan tosi paljon nyt tästä early gameistäkin, että sieltä, lähteekö sieltä nyt divet onnistumaan tosi hyvin ja sitten GPL joutuu takajalalle vai onko siellä vähän niin kuin standstillissä silleen, että GPL pystyy selviämään ne divet ja se pääsee siihen midgameen, jossa kaikki on vahvoja ja sitten yrittää siitä endata peliä. Mutta joo, se on kyllä hyviä tuuleja löytyy molemmilta puolelta, mutta päästään kyllä oikeasti näkemään, että miten tuo laning phase sen puolesta menee, että siinä on molemmilla puolella hyvää trettiä, tosi paljon tulee pyörimään kyllä jungareiden ympärillä, että mitä jungarit tekee. Joo, siellä on. Meillä on 2 minuuttia enää spectator delayta, mutta aloittaisin, että molemmat junglerit varmaan lähtee sillä, että yrittää rushaat level 6 ja sitten vasta tekee kunnolla placeja, kun Vi voi yrittää ehkä sitä ennen jotain, mutta Skarnerilla ei oikeastaan muuta kuin countergänketä sillä ennen kuin saadaan se ulti auki. Joo, päästä kyllä näkee, että tulee jo mitään level 1 kirmissejä, että siellä käytännössä on invert-potentiaalia tuolla oikeassa puolella, jos miettii, että siellä on kolme hard CC-abilityä suoraan heti alkuun. Joo, siellä jos niinku lähdetään ihan 5-5 battleen, niin sitten se voi olla ihan jännittävä, mutta OGSn puolella on ehdottomasti enemmän sellaista catch-potentiaalia, että siellä on kuitenkin CC, että on myös se damage, mitä tarvitaan tappamaan sitten, jos löydetään joku. Joo, se on mielenkiintoinen näissä kompensissa, että GPL kyllä tykkää siitä, jos ollaan vähän enemmän neutraalissa, että pystytään kontrolloimaan aika hyvin tuolla Taliahilla ja Caitlynillä, ja sitten OGSn vuorostaan haluaa se engage, että sitten voi tosi paljon olla sitä kiinni, että onnistuuko se engage vai ei, miten yep. Fightit sitten kulkee. Jep. Ja kuitenkin OGSlla on kiva sellainen late game niin kuin insurance, että vaikka nyt ei onnistutakaan ihan alkuun engageissa ja diveissa, niin kunhan ei anneta pelin levitä käsiin siinä midgameissa, niin sitten sieltä pystyy kuitenkin Jinx ja Rumble skeilaamaan vielä voittoa. Että se tulee tosi paljon kyllä olemaan nyt toteutuksestakin, että kumpi tiimi pääsee toteuttamaan niin kuin oman tiikoppinsa tähän paremmin.
Joo, se on kyllä totta. Ja varsinkin tuossa on mielenkiintoinen se, että Caitlyn yleensä haluaa noita pleittejä lähteä tuolla botista nappaamaan, mutta sitten me vuorostaan se jatkuva Shane-treitti, että jos Leona hyppää vaan ineen ja Shane tulee ultilla, niin miten sitä sitten pystytään, kuinka hyvää tavallaan puskea tuolla bottia? Joo, siinä pitää olla kyllä tosi hereillä siinä, että niinku, missä Vi liikkuu, missä Rumble liikkuu, missä onko Shedillä ulti, että vaikka Caitlyn pystyy niinku periaatteessa puskeen Jinxia vastaan ja yrittää hakea niitä pleittejä, varsinkin kun on Lulu range supporttina ja Leona ei niin paljon pysty wave clearaamaan, niin sitten kun vastustajat tuleekin sieltä, Leona voi vaan engageata silloin, jos Vi on alueella ja sitten siinä onkin vähän paha päästä pakoina. Jos se saa sen engagein konnektaamaan. Mutta nyt päästiin tästä varmaan peliin. Joo, katsotaan, toi klientti lähtee vielä tuosta heräilemään. Jep. Katsotaan, mitä summoners-pelissä on valittu. Siellä on lähtöläkeä ja Heali Igniteä tuonne botin puolelle Jinx Leonalta. Ja Klean se X-haustia vuorostaan sitten tuohon GPL:n puoleen. Siellä ollaan selvästi valmiina taistelemaan GPL-puolesta. Joo, se on kyllä ihan suhteellisen normaalilta näyttää ainakin mulle nämä summoner-spellit siellä ja kaikki runet, että siellä cleanssit Caitlynillä Leonan ultistuneja varten ja ylipäänsä muita stuneja vastaan, mutta se ei tietenkään pelasta sit siinä vaiheessa, kun V-ultit tai sun muut on löydettävissä siinä, mutta kuitenkin antaa sen early game potentiaali, että jos niinku otetaan dueliin, niin Leona stuni saadaan välittömästi cleansettua ja pystytään yrittämään tappelemaan. Joo, katsotaan, mulla on vähän pieniä teknisiä, kun mä itse tossa nyt käyn sitä nopea klientti uudelleen. Joo, jos painaa sitä aikaa janaa juttuun, niin se joskus korjaa tämän, mutta mä voin sillä välin selostella, että täällä tosiaan OGS:n puoli nyt lähtee 5 miehen stackillä botlaneen, kun taas siellä GP:llä vähän enemmän jakautuneena. Katsotaan, saadaanko sieltä jotain pikkeä. Siellä kuitenkin hyvin ollaan wardattu, coverattu, niin tää jää tähän tää invade, mutta ei taidettu spotata kuitenkaan mitään sen ihmeellisempää tästä. Ja kaikki palaa omille leineilleen. Siellä Artsik näyttää hoveraa botsidea, aloittaako kenties jopa rediltä ja pähtää toppiin, kun taas Mushroom Guardia heti alussa on pähtäämässä bottia. Et siinä, jos Caitlyn Lulu lähtee puskeen tässä early gameissä, niin siinä kyllä saattaa tulla heti ongelmia tämän kanssa. Joo, katsotaan, pitäisi takas tuonne ihan kohta. Jep, siellä Kurumaikin käy nyt heittelemään Deep Wardia redille ja saadaan info siitä, että Vi aloittaa topsideista varmaankin tosta. Ja leinit alkaa aika normaalisti muuten. Tässä. Hyppää ineen tänne takaisin. Joo, tässä nyt heti alkuun Udyr näyttää kyllä tuon myrskyllään puskevan, mutta Mushroom Genius saa kyllä tosi hyvin treidattua takaisin ja Udyr on ottanut jopa vähän poukkia tässä alussa, mutta heti kun se level 2 ja se kilpikannan muoto tulee, niin sillä ei enää sen ihmeellisempää väliä oo. Muuten kaikki leinit ottaa kyllä tätä early gamea rauhassa, että okei, sen botlane aloittaa nyt tämän puskulla, mutta varmaan nyt tämän ekan wavein jälkeen antaa GPL:n puskee takaisin, että sieltä saadaan se viikenkin mahdollisuus. Muuten aika rauhallisesti. Siellä Mushroom Guardia nyt on joella ja lähtee etsiä invadea topside bluella. Siellä ei ole Skarne tosiaan vielä siellä paikalla. Itse asiassa etsii top lane gankkiä siinä heti alkuun nyvittuun. Ei ole mitään tietoa tästä ja varmaan kohta saadaan engagea aikaa. Nyt näkyy siellä nyvittuun laittaa ghostin päälle. Mushroom Guardian saa siitä E-kuun ja hieno tauntti Mushroom Geniusilta ja erittäin hyvä first body tulee sieltä nytten Mushroom Guardianille. Sitä hyvin kyllä huomattiin, että Udyr vähän turhan aggressiivisesti puskee ja ilman flashia niin sitä V-kuuta ei pystytä kyllä väistämään tossa noin ja hyvä first body sieltä OGS:n puolelle. Joo, siinä on kyllä näyttävä peliä tosta OGS:lla.
Yritän päästä vielä ineen nopeasti. Joo. Klientti ei halua päästä. Sillä välin täällä voi kästää, että kyllä varmaan kohta alkaa näitä hyviä lolin klientti-juttuja. Hauskaa kästää tälleen, kun ei pääse näkemään peliä. No, sitä striimistä sanotaan näkee silleen osa. Joo. Siellä nyt tämä Mushroom Guardian on valmiina bottia kohti. Siellä ei ole tietoa tästä Mushroom Guardianista. Flash Engage sieltä perkiöiseltä osuu siihen luluun. Lihisnakki flashaa kuitenkin pois Jinxin trapeista. Sieltä tulee Mushroom Guardian flash goo, mutta ei konnettaa Lihisnakki. Mushroom Warrior flashaa ineen ja sieltä ei perkiöisen ignite finishaa ja kaikki pääsee nyt pois turretin alta. Ja perkiöinen vielä juuri pääsee pois sieltä Caitlynin rangesta. Todella lähellä, että siellä kumpikin puoli olisi niinku pystynyt hyvämään liidiä, mutta loppujen lopuksi sieltä OGS tulee edelle ja hienosti toteutettu. Samaan aikaan top laneissa Mushroom Genius ottaa aika vähän poukkia siinä ja varmaan joutuu nyt resettaan siinä, kun Nyvitun Udyr on kyllä vaikea pelata Jennille vastaan. Siellä Mushroom Guardian on nyt jäänyt botlaneen, yrittää puskea waveä, mutta siellä on Artsik tullut kyllä paikalle jo valmiiksi. Mushroom Warrior on vähän syvällä, Artsik näkyy nyt siellä joella. Mushroom Warriorilla ei ole summonerisipelejä, siinä Artsikilla on kaikki vielä ylhäällä, mutta ei konnektaa. Lulus Lovi kuitenkin konnektaa. Ja sieltä ehkä tämän jälkeen päästään kävelemään pois. Sieltä itse asiassa Perkiöinen kääntää fightin sieltä ja Artsik tippuukin sieltä Mushroom Warriorille. Siellä 0 mana, 0 HP, mutta eletään vielä siitä ja sitten vielä Karimbit flashaa pois. Mushroom Genius on 0 HP, väistää kuitenkin kuulla sitä Karimbikin kuu ja sitten vielä Perkiöinen kävelee pois sieltä. Ottaa poukkia, mut ei kuole siihen. Hirveetä meihäviähän siellä botladeissa nyt tosiaan on siellä. Harmillisesti Archikin ei connectannu Mushroom Warrioriin ja sitten sieltä päästiin kääntämään tilanne. Joo, se kyllä saadaan Jinxille yhtä tappoa tonne. Se toinen tappo meni silloin alustavan Perki on onnellinen päin sitä Igniteestä, että sitä ei saatu myös Jinxille syötettyä, mutta siellä kyllä lähdetään hyvää liiniä vetämään. Joo, se on kyllä nyt lähtenyt oikeastaan kyllä tää early game tosi hyvin, että siellä Skarnerilla on reipas farm leadi, mutta sitten toisaalta Vi on saanut sen verran pressureja nyt luotua tässä sen jänkeillä, että hyvinkin korvaa sen menetetyn rahan siitä. Ja Shen on nyt hitannut level 6, että sieltä vielä vähän vaikeammaksi menee kenties tappaa Mushroom Warrior nyt sieltä botlaneista, vaikka hyvin Nyvitu on kyllä onnistunut puskeen sitä laneä. Joo, se kyllä luodaan ihan hyvää tempoa tänne tuolla molemmin puolin, että siellä Vi ottaa vähän CS taaksepäin, mutta siellä ollaan kyllä kolmella kilpailisipaatiolla niin aika hyvissä. Että se ei satuta Viitä tässä vaiheessa. Jep. Ja midissä on nyt myös ultit siellä. Mushroom Hemulikin on ilmeisesti sen joutunut käyttämään nyt, että sai Guru Mikingin TP:n laneille. Pienimuotoista friisiä siellä OGS:n puolella ja sitä on vaikea lähteä kontestaan, kun ei tiedetä Viistä juuri mitään ja nyt kun Shenin ulti on ylhäällä, niin käytännössä nyt ei voida mennä rikkoon tätä friisiä. Sieltä nyt kuitenkin OGS:n botlane roteittaa midiin, kun huomataan, että friisistä ei voida tehdä mitään. Siellä Mushroom Hemuli haistelee vähän jotain, mutta ei ole wardia mitä asettaa ja sieltä luopuu ideasta GPLn tiimi ja palaa takaisin botlaneen, kun se friisikin on vihdoinkin rikottu siitä. Joo, katsotaan sitten itse mahdollista ratkaisua. Joo. Samaan aikaan Mushroom Hemuli ottaa hyvää tradea midissä. Mushroom Genius on top laneissa kuitenkin todella lovella. Ja sieltä Mushroom Hemuli ottaa soolokillin Guru Mikingin. En päässyt näkemään tilannetta siitä, mutta ulti burnilla siitä. Talia päätti, että ei voida elää siitä ja siinä päättyi Guru Mikingin elämä. Hyvä solo, eli sieltä siihen väliin. Todella hyvä, jos ne saa liidin tuolla midissä. Siinä kyllä luodaan oikeasti kovaa liidiä. Goldin liidin esensä lähden hirmu paljon joo vaihtumaan siinä, mutta tarttuja saa vähän tasoittaa. Kuitenkin Mushroom Guardian on botissa. Artixik oli valmiina siellä counter-genkkäämässä. Level 6 löytyy jo. Karimbit kuitenkin ottaa aivan liikaa damagea siitä. Ja sitten Lihisnaki ei ole summonersi pellejä, niin siitä tippuu, että hyvin siellä Artsik kyllä haisteli sitä känkkiä, mutta ei vaan riittänyt. Siinä on Jinx tosiaan 3-0. Siinä lähdetään Bontoikin laittamaan tämän pelin tuohon. Hyvin kyllä saadaan potita aika. Siitä käännetään nyt sinne Dragonille ja tässä pikkuhiljaa alkaa näyttää aika heikolta. Siellä on massiivinen farm ja gold leadi botlaneissa.
OGS-puolella ja GPL on vaikea tässä sitten, vaikka champit skeilaa hyvin midgameen, niin jos sitä ollaan jäljessä. Kuitenkin sieltä tulee Artsik hienolla Flash Smiteilla stiilaa Dragonin. Ja pystyykö, ei pysty sieltä, Shenny ulti tulee kuitenkin Mushroom Guardianin pelastamaan siitä. Ja Nyvitu ei onnistunut myöskään tätä ultia pysäyttämään. Joo, joo, ratkaisua tohon, jos pääsee pelin katsomaan. Saatko Discord striimottaa tuolla Loli-klientti tuossa? Voi mä joo tässä striimata tätä, katsotaan. Yes. Saisko tästä? Mä en varmaan saa ääniä tähän, mutta katsotaan. Kuitenkin. Yeah. No niin, nyt näkyy live-kuvaa. Hienoa, loistavaa. Siellä kuitenkin nyt Mushroom Genius ottaa Engagea Nyvittuun, mutta sen verran tankki kuitenkin on Nyvittu, että ei taida tulla mitään siitä. Artsik kuitenkin nyt känkkäämässä siellä, Mushroom Genius on myös yhtä tankki, siinä yrittää duelaa. Ja ei siinä kyllä, Nyvittu ei kuole ja Skarner ulti taitaa siinä vielä viedä hengen. Nyvittu, Mushroom Genius fläsää siitä kuitenkin vielä pois, mutta ei riitä pakenemiseen tässä. Mushroom Guardiankin oli alueella, mutta ei pystynyt kyllä liittymään nyt tähän fightiin. Sieltä saatiin nyt toplaneille kuitenkin GPLn puolelle liidiä. Samaan aikaan Guru Miking ehtii roomia botlaneen. Perkkioinen nyt jäänyt kiusallisen väärälle puolelle Talia ultia, mutta on niin tankitan tuplaveen alueella, että avulla et ei saada mitään muuta sen aikaa. Et siinä oli tosi hyvä yritys, että Mushroom Warrior joutui flashäämään Talia ultia pakoon, mutta muuten siitä päästiin kyllä puhtaasti pois. Joo, sitä saatiin hyvin kyllä Jinxtä murottua. Summonerit pois ja Forstunen backiin, että tavallaan lähdetäänkin nyt tässä maasta ottamaan näitä pleittejä tosta. Vaiko kellaanko ottaa itelle jotain base. Jep. Siellä on kuitenkin Mushroom Hemulilla ulti ylhäällä tossa. Ei kuitenkaan yritetä mitään sen ihmeellisempää playta siihen. Samaan aikaan Heraldilla aloitetaan duelia. Samaan aikaan kun Kurmaikin on lovella ja siinä kuitenkin papataan Mushroom Hemulin ulti siihen, niin loistava Jinx ulti tulee sieltä backlineista jostain ja snaippaa Artsikin pois sieltä ja sitten taitaa lopputiimi ottaa disengagea siihen. Nyvittu jää hoveraamaan alueelle, ei halua antaa ilmaiseksi Heraldia siinä. Ja OGS:n puoli on liian lovella, että sitä ei pysty ottamaan tässä välissä. Joo, se taitaa Heraldin jättää vähän tolleen olemaan hetkeksi. Ja se taitaa Mushroom Guardian näkee ja lähteekin basesta ottia kohti, eli se Heraldi ei ole tässä vaan se kuvio. Itse asiassa vielä toppia kohti, että sinne saadaan sittenkin lähteä vielä takaisin vähisemään. Jep, siinä mietittiin ehkä hetken aikaa botlane diveen, mutta Shenny ulti ei ole ylhäällä ja Rumble ulti ei ole ylhäällä, niin se olisi mennyt vähän vaikeaksi. Kuitenkin mennään midin catchamaan wave siellä. Samaan aikaan Nyvittu bullii Mushroom Geniusta top laneissa. Toi on aika raffi lane Shennylle pelata, että toi jatkuva Udyr ulti air sydämi, niin sitä on vaikea kyllä selvitä. Joo, se vaan Artsiks kattelee tuolle toppin päin. Nyt taitaa itse lähteä vähän katsomaan sitä Heraldia mahdollisesti ja siitä se saatetaankin startata, mutta siinä on kyllä nyt vähän topsaavia kohti pelataan, että botti on löytynyt hetkeksi rauhaa. Ja joo, siinä ehkä todettiin just, että botlane on ehkä vähän turhan kauan jäljessä, nyt ei pitää saada leadia jossain muualla. Siellä kuitenkin Mushroom Guardian on rotaamassa midin ja Mushroom Hemulilla on priority. Siellä Mushroom Guardian itse asiassa might steal ase ja saa sitä Heraldin itselleen. Sieltä tulee kuitenkin Archikin ultimaatti, Mushroom Guardian on lovella, mutta sen ulti pelastaa siitä ainakin väliaikaisesti. Maan aikaan sieltä tulee kyllä Guru Miking paikalle. Mushroom Hemuli erittäin lovella siellä ja kuolee sinne Nyvitutulle. Samalla aikaan Perkkioinenkin on saapunut paikalle ja pitää muut elossa. Mushroom Warriorkin on midissä tässä, niin sieltä kyllä, meihämit, upea smite-stiili sieltä kyllä Mushroom Guardianille, vei hyvät rahat siellä Heraldissa. Joo, se oli kyllä näyttöistä, että saatiin yksi tappaa ainoastaan treidattua takaisin tuolla tuon GPL päin, ja katsotaan lähtikö oikein suoraan ottamaan sitä Heraldia tuonne bottiin. Siellä tekee pusketaankin siihen malliin, että Leona ja Jinx kävelee jo takaisin tuonne bottia päin. Jep. Siinä kyllä saatiin kuitenkin pari pleittiä Caitlynille, että ollaan ihan tyytyväisiä varmaan kuitenkin tätä GPLnkin puolelta tästä, vaikka siinä ei saatukaan Heraldia epäonnisesti. Siinä burnattiin molempien supporttien flashit vielä. Selvittiin siitä. Tää Guru Mikein kuitenkin nyt tullut botlaneen. Ulti on ylhäällä. Siellä ei ole tällä kertaa Mushroom Warriorilla flashia, jolla pääsi sitä ultia pakoon. Siellä vähän kuitenkin ottaa Karimbi tosi isoa poukkia siinä ennen tätä engagea. Ja flashi joudutaan burnaamaan. Nyt Guru Mikein kuitenkin tulee sieltä ultilla. Mushroom Warrior ottaa sitä koko kombon naamaansa. Sieltä tulee Perkkioinen tankkaamaan sitä. Artsikin tulee paikalle sieltä. Karimbit kuitenkin saa sitä hyvät shutdownin. Double killin vielä sieltä Perkkioiselta. Ja hienosti kyllä suoritettu sieltä. Melkein siinä alussa kyllä Mushroom Warrior pystyi Karimbitin siitä one-shottaamaan ennen kuin koko fight alkoi. Mutta kuitenkin
käänsi loistavasti tilanteen siitä. Joo, se oli kyllä huolestuttavan lähellä, mutta siitä saatiin kyllä oikeesti hyvin käännettyä tilannetta ja napattiin. Tuonne Caitlynet vain kultaa, että sä Caitlyn saa tosta shutdownia vielä toisen tapoon, niin siinä ollaan kyllä ton basin jälkeen tyytyväisiä. Jep, muistakos jopa nappia, mistä saa nähtyä nää goldit, niin näkis, että kuinka iso ero näillä on. Kieltämättä en kyllä muista. No, se on sitten mysteeri, mutta kuitenkin sieltä meni dragoni sitten taas. Siellä streamissa näkyy itse asiassa näköjään, aha, mutta tällä hetkellä katsotaan noita goldiriffejä. Siellä näyttäis, ei sillä enää tosiaan oo kun avat semmoset 700 kultaa eroa tossa Dixie ja Caitlynin välillä, että joo, aika hyvin toi äsken tilaa tasoittaa. No, massiivinen shutdown ja pari pleittiä siinä kuitenkin. Seti siellä Nyvitu ei anna Mushroom Geniukselle hetkeäkään rauhaa ja siitä kuitenkin soolokillattiin. Udurulti oli kyllä, sitä ei kyllä paeta enää, että jos ei ole Shen Taunti ylhäällä, niin siitä on kuolema. Joo, siinä saatiin näkyä myös Karimbitti tuota beissaamaan Leaksin kanssa ja siinä otetaan sitten botista vuorostaan leitit on kyllä pitkä, mutta turkki saadaan tosta alas. Jep. Lähetään oma ehkä midiä pääseuraan. Jep, siellä kuitenkin on Jinxi todella vahva. Se ei builata mitään IE:tä kuitenkaan tokana itemina, että Jinxillä arvostetaan kuitenkin sen verran sitä attack speedia, että mennään attack speed itemiin toisena itemina. Sieltä Perkiöinen etsii kuitenkin nyt engagea samaan aikaan kuin midissä Kurumaikin saa soul killin, mutta sieltä tulee Artsy Clash ultaamaan Mushroom Warriorin. Perkiöinen on erittäin lovella siellä. Sheni ulti tulee, mutta ei pelasta siinä ja samaan aikaan sieltä nyt Artsykin poimii tapon taas Mushroom Warriorista. Ja siitä nyt kolmen tapoinen heijaus sinne GPL:n puolelle ja tilanne onkin tasan välittömästi. Siellä GPL:llä joku juttu naksahti, että nyt aletaan taistelemaan ja se onkin hyvin toiminut. Joo, GPL on kyllä hyvin saanut vastattua näin oikeassa yrityksiä, että siellä on pari engagea tullut, mutta siihen ollaan kyllä vastattu ihan niin todella nopeasti ja siellä on tullut jungarit ja midit hyvin mukaan. Ja nyt itse asiassa 1-8 on lopetin 8-8, tosi hyvin taso. Joo, siellä vielä kun ei ole kellään QSS:ia, niin Artsykin ulti on kyllä todella raskas siellä. Mushroom Warrior ei voi oikein mitään asialle tehdä, kun siihen ultiin joutuu. Joo, se on midin puolesta. Näyttää siltä, että sielläkin tilanne aikana saa silloin hieman CS-liiniä tuohon Mushroom Hemulin puoleen, mutta siellä on assisteja kuitenkin pari kappaletta löytyy tuosta Kurumaa Kingiltä. Jep, ja yleisesti siellä molemmat on kyllä aika vahvoja midlaneissa, mutta Jos ei päästä, niin Karumaikin on kuitenkin onnistunut enemmän sitä pressurea asettaa, vaikka aluksi oletettiinkin, että OGS lähtisi divailemaan enemmän. Mut siellä kuitenkin Karumaikin osoittaa, että Talia kyllä on luonnistuu ja sieltä on hyviä botteja roomeja. Joo, tilanne on kyllä oikeastaan kovasti vaihtunut siitä, mitä alussa vähän kuvailtiin, mutta kyllä se kieltämättä vähän katsotaan tuota midiä tämmöstä pientä skirmishia ja lähteekö tästä mahdollisesti jotain fightia vai lähteekö vaan molemmat tiimit vähän resettaamaan, katsotaanpaa mitä tulee. Jep, niin mä antaa vaan asian olla ja jätetään botlaneit farmaamaan midin siellä. Mushroom Hemuli hoveraa puskassa ja Mushroom Guardian on siinä midin alapuolella. Että siinä voitais etsiä nyt sitä divea, mitä siitä kompilla on kovasti onnistuisi. Sheni ulti ei oo ihan ylhäällä ja Artsy kyllä hoveraa siellä midissä, että vähän vaikeaks se menis ja ideastakin luovutaan sit siinä. Joo, nyt tuttaa kyllä hyvin tuolla pressureen yli. Hyvin tuolla top lanessa, että siellä ollaan menossa melkein 150 CS ja 3 tappua. Ja siellä vaan pusketaan jatkuvasti alas, että saadaan toi Sheni pidettyä aika hyvin, että se ei lähde raamaamaan. Jep, ja se on kyllä, Shenillä ei oikein hirveästi ole työkaluja estää tota Udurin puskua, että Udur vaan laittaa tuon ulti R päälle ja puskee laneen ja sit ei oikeastaan ole muuta tehtävää. Siellä saa ainakin ensimmäisen Mythic Completion jotenkin hyvin aikaa, että siellä mentiin protobelttiin Mushroom Hemulin puolesta ja siellä itse niin paljon itse mytikkejä ei näykään, että siellä on menty noihin Sunfire Cape ja Black Cleaveriin tossa GPL:n puolelta top lanien jungleet. Joo, molemmat junglerit on rushannut ton Black Cleaverin, että Skarnerilla en tiedä kuinka hyvin se skeilaa, se saa kyllä tosi nopeasti prokattua ne ja sitten kenties Karimbit saa sillä tehtyä enemmän damagea. Mutta itse Skarnerista en tiedä kuinka paljon, kyllä se sitä kyllä kuitenkin hyödyttää hyvä itemi se silti on, että mutta viisaa ehkä ehdottomasti enemmän itselleen kovat statseja siitä. Kyllä, molemmat tiimin jungeri näyttää just väitämis on vaan siihen, että saa tuolla ADClle lisää damagea, ja varsinkin tässä vaiheessa, kun tuolla base resistäkin alkaa vähän olla tuohon level 11-13, niin siitä saadaan kyllä hyvin sitten sitä shrediä. Jep. Ja kuitenkin Mushroom Warrior ylläpitää hyvin farmeja ja tappaa, että on ehdottomasti silti erittäin vahva ja sieltä saanut Phantom Dancerin valmiiksi, että siellä seuraava itemi olisin kyllä vähän ihmeessäni, jos QSS kohta ei alkaisi ilmaantumaan, kun Artsykin
kuitenkin ultit on sen verran rajuja, että jos se teamfightissa tapahtuu, niin on melkein hävitty teamfightti sen jälkeen. Joo, kyllä se vielä tässä vaiheessa toi toivottavasti Skarvene toimii aika isona threatillä, varsinkin toi Jinx nyt on niin sanottuna main Karvene tässä oikeassa puolella tässä vaiheessa, niin se on vähän kuin tommoista pientä breikkiskirmissiä, ja katsotaan lähteekö tästä taistelemaan vai kokeillaanko vaan pitää kontrol. GPL on kaksi aiempaa reikkiä saanut, mutta nyt oikeassa ei halua sitä antaa ja aloittaa sitä pikkusen reikin. Siellä on Mushroom Geniuksella ulti valmiina topissa, mutta Heralti popataan midiä, että saadaan vähän pressureja. Siinä Nyvitytty tankkaa nytten frontline. Mushroom Genius ultaa, mutta ottaa todella paljon damagea. Lulu ulti, siinä Nyvitytty on massiivisen tankki, mutta sitten Mushroom Hevuli pääsee backlineen. Melkein tappaa Karimbitin sieltä, Mushroom Genius vihdoinkin tippuu, mutta Karimbit samalla Mushroom Hevuli hakee sieltä. Mushroom Warrior on nyt kun Mikingin aivan melee rangessa siitä ja ei, oi, molemmat kuolee siitä sitten, Mushroom Hevuli noukkii siitä. Nyvitytty on edelleen elossa siellä ja Artsikki kun on elossa ja tällä hetkellä näyttää siltä, että GPL siitä teamfightin voiton ottaa, todella tiukka tilanne kyllä, mutta joo, se oli kyllä näyttävästi pelattu GPL puolesta, että siinä oli hyvin saatiin denaattu Jinxella ensimmäinen passive, että Karimit pääsi just pakoon siitä hyvin. Ja sitten saatiin Jinxkin vielä heitettyä suoraan tonne vihollisten keskelle, niin saatiin sekin handlettyä. Joo, sitä en nähnyt, että miten sinne päädyttiin sinne keskelle vastustajan tiimiä, mutta melkein siitä saatiin Gurmai King pois ja sitten vielä Jinxi passiveresetillä ehkä juostuukin jonnekin suuntaan, mutta sieltä loppujen lopuksi kuitenkin Gurmai Kingin damage riitti siitä finishaamaan Mushroom Warriorin ja Jero nappaa tosta itselleen kolmannen reikiä siellä itse asiassa 5 minuuttia, niin lähdetään katsomaan Soulia mahdollisesti, että toi Chemtech Souli ei tässä vaiheessa vielä tee mitään hirmu ihmeitä, mutta sit kun lähdetään enemmän leikkiemiä päälle, niin sit kyllä varmasti tulee vaikuttamaan tosi paljon. Joo, jos siellä saadaan Chemtech Dragonia, en tiedä kuinka hyvin tosta Udurista enää hirveesti päästään läpi, kun se damage reduction ja healingi siitä on kyllä aikamoista. Kuitenkin ei ihan peli lopettava souli ehkä ole, niin kuin joku Infernal Souli mahtaisi olla sitten enemmän tässä tilanteessa. Sieltä nyt Mushroom Hemuri ottaa ultipoukkii turretin alle, mutta enemmän vaan zonausta varten samalla kun Nyvitty tulee sieltä hyvin saa Perkioinen kuitenkin stunattua siihen. Sieltä kuten Artsikin ulti tulee Perkioiseen, siellä on kaikki teepettämässä paikalle. Perkioinen erittäin lovella siellä. Karimbit erittäin lovella myös Mushroom Guardian yrittää sieltä saada, mutta ei joutuu flashäämään pois sieltä samaan aikaan. Nyvitty vihdoinkin saadaan sieltä backlineista pois. Hieno ulti Mushroom Warrior, että sieltä kuitenkin finishaa Karimbit ja lähdetään nyt chaseaamaan. Gurmai King erittäin lovella siinä, mutta erittäin hyvää zonaavaa ability. Siellä flash tauntti tulee sieltä kuitenkin Gurmai King ja sieltä finishaa Mushroom Warrior itselleen double killiin. Ja se nyt pääsi kuitenkin oikeasta takaisin peliin. Siinä aika hyvä teamfight onnistuttiin saamaan. Joo, oikeasti oli kääntää tilanteen hyvin. Siellä vähän katsottiin tuota nyvitytulta mahoista engagea siihen, mutta saatiin kyllä aikana hyvin handlattua ja tähdettiin counter engageaamaan. Karimit ei ihan tippunut suoraan tuohon Mushroom Guardianin engageen, mutta se kuitenkin kääntyi sitten oikeassa voitoksi todella hyvin siitä. Joo, se tosi paljon damagea tuli tuolta viiltä. Melkein one-shotattiin sieltä Karimbitti, vaikka Lulu Shieldit siinä oli vielä vieressä päällä. Ja samaan aikaan Jinxillä alkaa rämpäppään sen verran damage, että kyllä se nyvittyy kuitenkin jossain vaiheessa sitä tippu sieltä backlineista. Varsinkin kun Perkioinen ensin siinä tankkasi hyvän määrän damagea. Joo, se saatiin nyt tekemään tuota IE-täkin tuolle Caitlyn puoleen, että nyt alkaa noin headshotit vähän enemmän tuntumaan tämän basin jälkeen. Ja siellä on kaksi jakshota nyt saatu myös tuolla itse asiassa nyvity tulee Artsille ja sieltä lähteekin itse Perkioinen. Joo, Perkioinen nyt vähän kyllä paikassa paikassa. Sieltä ei kyllä juurikaan päästä pakenemaan, vaan sieltä Artsikultilla varmistetaan, että Perkioinen tippuu siitä ja nyt hoverataan vähän Baronin suuntaan kyllä. Joo, se katsotaan. Shellillä ulti löytyy kuitenkin, mutta lähdetäänkö sitä taistelemaan sen kyllä, että sieltä tulee rumpa TP itse asiassa. Jep, ja Mushroom Guardian on kohdillaan siitä, saa Visionin puolelta HP:ltä Baronia. Siellä on, ei ole Mushroom Hevulin ultia kuitenkaan, että vähän vaikeaks saattaa osoittautua tää dive. No, Nubitutsu kuitenkin kääntää tilannetta. Mushroom Guardian tulee sieltä Karimbitin päälle. Siellä ollaan nyt kahdessa eri suunnassa. Kuitenkin Lihisnakki onnistuu pitämään Karimbitin elossa samaan aikaan, kun Nyvitytty on siellä backlineissa tankkaamassa ja sieltä treidataan yksi yhteen, mutta nyt ei ole Mushroom Guardian smitea siinä ollutkaan enää paikalla ja GPL sieltä varmistaa itsellensä Baronin. Joo, se on kyllä clean Baron. Siinä saatiin hyvin spitattua sitä fightia ja sillä aikaa saatiin tuo Baronin finishattua. Päätettiin, että nyt otetaan Baronia, ei jäädä flippailemaan tätä. Että selvät suunnitelmat on kyllä tässä oikeasti GPL. Joo, siinä todella
todella lähellä on, että Mushroom Guardian pystyy Karimbitin finishaamaan koko ajan, mutta ei ikinä aivan riitä, ja sitten siitä kääntää Nyviti tuon niin tankki, että pystyy yksin siellä tankkaamaan koko OGS-tiimiä hetken aikaa siinä, niin se on. Joo. Lulu on kyllä osoittautunut aika hyväksi pikiksi tässä tosiaan, että hyvin pystyy piilaamaan tuota Mushroom Guardian, kun tulee ineen tuolta aina Karimbitin päälle, niin saadaan kyllä oikeasti pilattua just pidetään hengissä näissä tahansa viimeisessä paitassa. Jep. Siinä harmillisesti Mushroom Hemulin ulti ei ollut ylhäällä siinä Baronin fight, se olisi voinut kyllä tilanteen muuttaa aivan toiseen suuntaan siinä, mutta se oli hyvin taimattu sieltä GPL:n puolelta se Baroni. Nähtiin, että on hyvä pressure ja hyvä visioni, niin saatiin se vielä otettua. Siinä nyt Mushroom Hemulin on vähän yksin, siellä Artsikilla on ulti siinä, mutta juuri ja juuri pystyy pitämään rangeet siinä eroa. Kuitenkin Artsik todella nopea lulu speedeillä ja sieltä nyt vihdoinkin saadaan melee rangea, mutta kuitenkin koko muu tiimi on sieltä rotaamassa, Mushroom Guardia ja Perkiönen on jo paikalla, sieltä nyvitetty TP tää botlaniin, siellä ollaan nyt vähän esitään engage ja Perkiönen todella lovella siinä, Caitlyn sattuu todella paljon, Caitlyn uutti sinne backlinein Mushroom Guardianiin ja siihen nyt Perkiönen joutuu tippumaan, nyvitetty yrittää etsiä vähän engagea, siitä CC Immune Udyr tulee kohti, mutta sieltä Mushroom Guardian uhraa itsensä tässä, että ei saada sitä Mushroom Warrioria kiinni siitä. Ja siellä onkin Dragoni Souli spawnaamassa siellä GPL:n puolelle, että taas hyvin ajoitettu fight sieltä ja ei oikein enää riitä damage sitä finishaa tuolta frontlinea tuolta GPL:n puolelta. Joo, GPL kyllä handlaa taas samalla tavalla hyvin niin kuin viimekin fightissa, että siinä otettiin oikeus kattomahan mahdollista kulmaa ja sitten GPL vastaa heti, että siinä ei jäänyt yhtään miettimään. Vastattiin ja saatiin voitettua fight siitä ja se on Souli, Kentek Souli ja nyt noin. Nähtiin äskeisessä paitassa, että noin kaksi jaksoitakin aika hyvin pitää elostaa frontlinea, nyt kun on Kentex on sen päälle, niin katsotaan miten nämä fightit tulee menee tästä. Joo, ja siellä kuten mainittit siinä aivan alussa, niin toi Caitlynin IE toka itemi, niin se kyllä sattuu todella paljon. Ja siellä Mushroom Warriorilla ei ole vielä minkään suhteesta armor penetrationia, niin noin jaksoit kyllä tankkaa niinku vielä todella pahasti. Joo, se kyllä tulee vähän tommonen kilpailu tohon Jinxin LDR:ään päin, että päästään sitä damagea enemmän tekemään. Et kun toi Black Cleaveri vähän saastas rattoa, mutta siinä vaiheessa kun Mushroom Guardian pitää kumminkin lähteä taivaan tuonne Caitlynin päälle, niin siinä vaiheessa ei pystytä paljon shedaa sitä frontlinea silleen Mushroom Warrior. Jep. Ja vielä tässä vaiheessa ei ole kuitenkaan aivan tarpeeksi tankki toi OGS:n puoli, että pystyisi Caitlyn ja Taliahin damagea selviämään. Siellä Artsik nyt etsii jonkin sorteista 1v1 Mushroom Geniusin, kukaan muu ei oo kyllä alueella lähelläkään. Puhdas 1v1, todella paljon damagea sieltä tulee kyllä Artsikin puolelta ja Mushroom Genius on vähän pulassa siinä. Ja sieltä saadaan vielä yksi e-stuni pahikalleen ja sieltä on hieno soolokeille, todella paljon damagea kyllä sieltä tuli Skarnerin puolelta. Siinä saadaan kyllä hyvin luotua pressilla tuonne toppiin päin, siinä katsotaan tiimi vähän lähteekin. Itse Mushroom Guardian, kuu ei mene seinä yli, sitten Gurmaakin yrittää napata, mutta siitä lähtee Mushroom Guardian flashin vaan pois. Saadaan se kyllä hyvin, se vähän estää tuolla engagea ja sitten tuonne Karimbitin päälle seuraavassa fightissa. Joo, vähän harmillisesti ei mennyt kuu seinän yli siitä ja siitä heti oli Gurmaakin punishaamassa. Ja nyt Artsikian kunnyvittu kattoo vähän Mushroom Warrioria ja sieltä flash ultataan Mushroom Warrior. Siellä on kuitenkin koko muu squadi paikalla, siinä löytyy Mushroom Hemulin ulti. Siellä ollaan turretin alla nyvitty erittäin lovella. Mushroom Warrior kuitenkin kuolee siinä Artsikille ja sieltä pääsee koko loppu GPLn tiimi paikalle. Siinä on hieno Talia EQ osuu sinne, EW osuu siellä koko backlineen ja Perkiöinenkin tippuu siitä ja nyt jää viimeinen jäljellä siellä enää Mushroom Hemuli siellä nyvittu menee perään ja sieltä Mushroom Genius tulee yrittää pitää elossa ja vielä paita tästä itse paikalta. Pystyykö siitä vielä juoksemaan? Todella paljon damagea tulee sieltä GVL:n frontlinein puolelta ja päästään kuitenkin spawnille. Samaan aikaan siinä kuitenkin midlane ja toplane inhibitor turretit tippuu siellä GPL ottaa ne itselleen. Joo, me otetaan lähdetäänkin sen endi angle vetämään. Siinä vähän chanssia on, sitä löytyy kuitenkin tuo Kurmaa Kingin abilityt siihen malle. Ei lähdetä kuitenkin ihan vielä katsomaan tuota endikulmaa, että se tulee spawnit viaskuin päästä. Lähdetään ottamaan base ja sen jälkeen mahdollisesti varmaan tuonne Baronille päin taas uusi. Joo. Siellä ollaan kyllä nyt frontline, sen lisäksi että se on todella tankki, niin se kyllä tappaa. Mushroom Warriori vaan kuoli parissa sekunnissa siellä, kun Artsik ja Nyvity pääsi siihen päälle edes hetkeksikään. Ja siellä on kyllä vaikea piilata tällaista kaksi megatankkia pois ADC:n päältä. Joo, kyllä tästä tankilta, nää on kyllä osoittautunut todellakin hyviksi pikeiksi tuolta GPL:n puolelta, että siinä ollaan. Ei oikein sillä on damage tullut tässä vaiheessa vielä ihan riittävää. Nyt alkaa Last Whisperi vähän näkyä tuolla Mushroom Warriorin puolella, mutta LDR ei vielä kuitenkaan tuolla Baronille tulla saamaan. Jep, se on kyllä
nyt tulee Baroni ja sitten tulee kyllä vaikea tilanne defendaa sieltä, että GPL hyvinkin voi ottaa Baronista vaan suoraan endiä ja katsotaan lähdetäänkö tästä ottamaan fightia Baronille vai yritetäänkö turtlea se loppuun asti. Joo, se ainakin itse nyt Karimitkin nappasi tuon RFCn tosta, niin sieltä voidaan kokeilla mahdollisesti vielä saada suoraan heti jotain pikkiä. Toi Gale Force ja RFC ja toi IE headshotit, niin kyllä ne tuntuu tässä vaiheessa kovasti. Joo, en ihmettelisi vaikka sillä pystyttäis one-shottaamaan Mushroom Warrior pois siellä. Nyvit on vähän pressureja botlane ja tietää, että TP on ylhäällä ja kukaan ei oikein yksin pysty tulemaan tappaa häntä. Jos enemmän henkilöitä näkyy, niin Baroni varmaan sitä tippuisi. Samaan aikaan kyllä Baronilla vähän sen haetaan jotain Mushroom Hemuli käytettiin siellä zonaamista varten, mutta ei oikein mitään saatu sitä aikaan. Ja nyt varmaan todetaan, että ei ehkä pystytä kontestaamaan Baronia sillä, kun Nyvittu puskee botlaneja ja Superminnyt tulee veissiin. Mushroom Guardian kuitenkin tulee siihen Steed Angleen tietenkin vetämään. Katsotaan onnistuuko tässä, siinä ladataan 6, sieltä tulee hyvä ajoitus siinä, mutta kuitenkin Archikin smite-sormi oli juuri oikeassa kohdassa ja sitä vietiin itselle Baronia. Nyt näyttää tilanne todella heikolta, 4-5 pitää defendaa. GPL sieltä puskemassa kaikilta suunnilta ja Superminionit baississä. Joo, sitä on baseja kohti, sitä itse näkee jo tuleekin, mutta nyt on kattomaan vähän tohon väliin, että pääseekö Mushroom Warrior ja pelkiä tuolla pois, mutta ei kyllä näytä ihan päästä, kyllä tulakaan vaikka. Joo, sieltä nyt Karin video tekee tuolta massiivista damagea, siinä heti poistetaan perkiöinen. Ihisnakki kuitenkin saadaan Mushroom Warrior sieltä poimittua, siinä on Nyvity Artsikki todella tankkeja siinä, ja Mushroom Warrior on vähän siellä taustalla, yksinään Mushroom Genius vielä siellä viimeisenä helossa yrittää pitää peliä pystyssä, mutta ei pysty siihen, vaan tuonne ensimmäinen peli menee tässä GPLn puolelle jo. Oli kyllä vähän roppi early game, mutta todella vakuuttava late game tässä. Siellä vielä viimeisenä Mushroom Guardian tulee sieltä yrittää ultata Kurmai Kingin, mutta ei riitä siinä ja siinä peli loppu. Joo, tää oli kyllä todellakin näyttävä performanssi GPL:ltä, että siitä lähdetään 1-0 OGS:aa vastaan ja saatiin kyllä todella hyvin, että OGS:llä oli vähän sitä alussa sitä, että lähdetään ineen ja otetaan fightia ja näytti tosi niin kuin läheltä siltä, että nyt tulee kyllä liidiä ja sitä liidiä saatiinkin 8-1, mutta sitten vastailtiin hyvin noihin fighteihin ja kyllä se vaan kääntyi sitten GPL tosi nopeasti. Joo, ja sieltä damage charteista näkyy, että Mushroom Warrior teki kyllä todella paljon damagea, mutta sitten Nyvittu ja Archikin siinä 2000 damagen niin kuin jäljessä tulossa, että kyllä ne frontline teki massiivista työtä tuossa pelissä. Joo, no lihakilpi hahmot oli kyllä todellakin hyvä vaihto. Joo. Ja seuraavaan peliin. En tiedä, onko, mitä sun mielestä siellä pitäisi vaihtaa, että pystyttäisiin tähän vastaamaan? Joo, kyllä ehkä tähän tarvitaan vähän enemmän jotain semmoista jatkuvaa damagea, että toi engage toimii muuten tosi hyvin, mutta sit sitä liiniä pitää saada pidettyä ylhäällä silleen, että saadaan sitten jatkettua noin fightit. Että kyllä sitä niinku vähän ehkä jotain kontrollia, katsotaan päästäkö näkemään seuraavassa pelissä, mahdollisesti jotain midi-kontrollmagea. Jep, joo, ja mä oon ehkä vähän yllättynyt, että vaikka Kurmai King ei hirveesti damagee niin sanotusti tehnyt, niin se, että se midgameissä, kun tilanne näytti huonolta, tulikin botliin ulteilla ja sieltä saatiin ne hyvät shutdownit, niin siitä se peli alkoi jo kääntymään, että olisin vähän yllättynyt, jos Talia pääsisi uudestaan läpi banfacesta. Joo, Talia kyllä teki oikeesti just sitä, mitä vähän veikattikin tuolla botlanein puolella, että todella niin kuin paljon oli roamia sinne ja sieltä saatiin kyllä oikeesti sitten nopeasti liidi takas. Jep. Ja siellä sitten GPL:n frontline oli kyllä niin massiivinen, että se oli ehkä vähän turhan raffi countermatchup Shenille se Udyri, että siellä oikeasti oli koko ajan turretin alla joutu farmaamaan ja sitten samaan aikaan siellä Skarner heti kun tuli ulti ylhäällä, niin sitten ne itemit ja tankkimaisuus alkoi kyllä näkymään, että hirveätä damagea siitä tuli. Joo, se turretti ja se semmoinen 35 jopa se SL-liili tuossa top laneissa, niin se kyllä nopeasti rupesi sitten sattumaan, kun saatiin sen uudelleen jossain vaiheessa pois sitä top laneista, kun ei enää tarvittu sitä pressuria, niin kyllä se fightessa näkyy selvästi se damage. Joo, siinä kyllä se farmiliidi näkyy tosiaan. En tiedä goldiliidistä, en tajunnut katsoa sitä missään vaiheessa, mutta varmasti parin tonnin goldiliidi siellä top laneissa oli kyllä kuitenkin. Ja Shenin ultit oli kyllä aina kohillaan, mutta ne harvemmin siinä onnistuttiin saamaan mitään playtä siihen sitten samaan tahtiin, että se oli vähän harmillista, mutta se oli ehkä toi matchup, joka teki siitä hirveän vaikea löytää hyviä ulti-angleja. Joo, molemmat tiimit kyllä hyvin näki tuossa Aero Gamesista, että mikä on oma vahvuus on, että
siinä OGS pelasi selvästi bottia kohti, ja sitten GPL päätti vähän tota pivottaa tuosta botlanesta sinne toppiin kohti, saatiin sitten Heraldi Fightia ja turretteja vastaavaan. Se oli kyllä hyvä ratkaisu. Jep. Siellä nyt varmaan OGS vähän menee uudestaan nytten piirustuspöydän ääreen ja yrittää varmaan keksiä jonkun uuden änglen tähän. Kenties ei anneta vastustajille lulua, vaan pikataan se itselle, kun siellä, jos se lulua ei olisi ollut, niin sieltä olisi kyllä Mushroom Guardia monta kertaa Karin piti one-shotannut pois sieltä backlineista, ja siinä olisi ollut hyvin eri lopputulos kaikissa teamfighteissa. Joo, tämä lulu oli kyllä hyvä denai oikeasti tuossa. En tiedä, miten eri tavalla sitten tapahtunut, jos se lulu olisi mennytkin tuonne OGS:n puolelle, ja sitten Jinxia olisi ollut pidettyä vaan kaukana lyömässä vaan enemmän damagea. Jep. Sieltä nyt päätetään, että vaihdetaan puolia, että siellä on nyt OGS Blue Side ja GPL Red Side. Sieltä myöskin ehkä harkitaan, että Skarner oli viime pelissä first pick, niin annetaankohan sen mennä uudestaan läpi pick and ban, niin että siellä oli viimeksi todella vahva botlane fokussi tossa. Mutta siellä nyt ehkä saatetaan tehdä jotain manuvereita, että saadaan myös niinku jungleja, muita vahvoja jämppejä pois siitä banneissa. Joo, katsotaan millaisia muutoksia nyt tulee. Sieltä saatiin uudestaan linkkiä. Ja varmaan tässä katsotaan sitten, kun tiimit on valmiina, että päästään draftiin. Odotellaan siihen asti. No niin, mä olen tekemään olla tuota ready tuossa toi draftin puoli, ja katsotaan, kun toinenkin puoli on ready. Jep, tässä vielä varmaan nopeita vessataukoja mennään, ja sieltä tulee toinenkin ready. Jep. Ollaan tältä streaminkin puolesta ready, niin... Joo, katsotaan, vähän kyllä veikkaa, että saattaa lähteä toi Taljahi tosiaan siihen bänniin, ja sitten miten ton luvun kanssa tehdään, että lähdetäänkö sitä pikkaamaan suoraan, että näin, onko se toista puolta vai... Päätetäänkö ylipäätään, että mennä tuohon hyperkaudukomppiin? Että... Joo, se jää kyllä nähtäväksi siellä, että varmaan siellä jotain peliliikkeitä tehdään. Se sitten selviää tässä ekoissa pikeissä, että millaisia muutoksia siellä lähdetään tekemään. OGS nappaa tuon Blue Sardin tuosta. Että siellä, katsotaanhan, onko siellä mitään sellaista. Niin, siellä viimeksi oli Skarner first pick, en tiedä, otetaanko itse Skarneri, onko se niin iso priority pick ehkä, tai sitten siellä lähdetään, otetaan vaan, että saadaan counteraa ehkä helpommin top laneja kuin muuta, kun GPL joutuu pikkaamaan kaksi pickiä siinä sitten tokana heti alkuun. Joo, sitten kun katsotaan vähän OGS puolta, mitä tuolla on pelattu, niin sieltä löytyy kumminkin top laneista sitten vähän ehkä jopa tuommoista matchiakin siihen, että siellä on esimerkiksi top-line-pressuriin niin Jorikkia näköjään pelattu Mushroom Geniuksella, ja Jungasta löytyi sitä Jarkkoa, mikä lähti viimeksi sieltä suoraan pois, mutta siellä on kumminkin aika laajat pikit, että katsotaan mitä se tulee. Jep, sieltä OGS kuitenkin samaa linjaa lähtee, että botlane-supportti, varsinkin poukki-supportteja nyt ei haluta pelata vastaan siellä, ja sitten samalla GPL bännää uudelleen Jarvani, mutta ottaa nyt sen Lulun pois sieltä, että huomattiin, että Lulu oli todella strong pick, eikä haluta antaa sitä first pick mahdollisuudeksi OGS:lle. Ja sitten nähdään kohta viimeinen bänni, että meneekö OGS uudelleen vaan Hecarimilla vai onko siellä joku muutos kenties tähän? Joo, se on kyllä hyvä support bänni, että on oikeasti tuo Lulu bänni hyvin mahdollistaa sen, että sitä ei tarvitsisi itse lähteä sen denaajaamaan, ja Blue ykkösellä, niin sitä ei pystykään oikein lähteä denaajaamaan, se pitää sitten. Joko jätetään auki tai riskeerataan, että se lähdetään pikkaamaan. Jep, sieltä tuli vähän viime sekunnilla ei saatu bänniä, mutta siellä Udyr bänni kuitenkin oli tämä viimeinen bänni OGS:n puolelta, että ei haluta antaa sitä Udyr top lanea uudestaan mahdollisuudeksi, jos halutaankin ottaa uudestaan Sheni siellä. Sieltä
GPL vielä viimeisenä hoveraa Jinx-bänniä ja bännää sen Jinxin pois sieltä, että otetaan, että ei halua pelaa omaa botlaneaa vastaan, että ei haluta sitä Jinxia vastustajille. Ei, kun se, niin ei haluta pelaa uudestaan Jinxia vastaan, mutta samalla ei haluta myöskään pelaa mitään lulukompoja vastaan siellä. Joo, eli teet jotenkin sen Hecarim sinne auki, ja sehän lähtee sitten ensimmäisenä, tuossa Bluesalin ensimmäisenä piikki, että oikeastaan nappaa Hecarimin suoraan. Joo, ja Hecarim kyllä sopii tähän metaan tosi hyvin, että se kyllä niin kun, saa, kun voi vaan flukilierata ja olla todella vahva, ja se on tosi rasittava diilaa sitten, kun se on vahva Hecarim. Siihen ei ole hirveän paljon counterplaytä. Sieltä kuitenkin GPL hoveraa uudelleen Skarneriin, ja varmaan ehkä siinä lokinnaakin Skarnerin, kyllä. Ja toteaa, että se oli niin hyvä pikki viimeksi, että ei tarvitse muuttaa mitään. Joo, se oli kyllä Artsiksilta todellakin ekanakin yllättävää, että ei ole paljon olla kyllä nähty Skarneria näissä ALM-peleissä, mutta se oli kyllä selvästi vahva pikki ja se oli mietitty homman. Joo, sieltä. Se lähtee uudelle vetä. Jep, se oli kyllä. Mä olin itse tosi yllättynyt, kuinka paljon damagea se teki sillä mid-late gameissa, kun sieltä one-shotottiin Shenin, tai tapettiin Shenin puhtaasti 1v1. Ja sieltä otetaan se Talia, että se Gurumaikin todella vahva on sillä Taliahilla ja safe pikki periaatteessa sieltä itselle, niin... Joo, se on aika lailla samanlaista pikkiä. Pikkiä lähdetään kyllä vetämään. Nyt tällä kertaa sitä Viita ei löydy OGS:n puolelta, vaan toi Hecarim, niin katsotaan, jos siihen sitten tulee taas jotain Caitlynin tapaista ADC:tä, mikä pystyy vähän kauempana olemaan, että pystyykö Hecarim sitten hoitamaan sen vai napataanko siihen vielä lisää piiliä GP:llä puolella. Jep, ja vaikka Lulu on bännätty, niin siellä on kuitenkin niinku muitakin piilisupporttimahdollisuuksia. Ja se saattaa olla, että niitä tulee. Sieltä OGS ottaa kuitenkin itselleen taas Rumble, että todettiin se midlane matchup oli hyvä. Ja Rumble ultit oli kyllä todella paljon damagea, mutta se ei ollut ehkä se midlane. Tällä pitäisi viime pelissä se ongelmapiste OGS:lle. Joo, midlane aika rauhallisena pysyy. Siellä vähän hovertaa tuota Kog'Mavia, että lähettäisikö tällä kertaa sitten. Joo, se siitä Kog'Mavia näkee pikataankin. Lulu on tosiaan bändeissä ja toi katsotaan, mitä siihen mahtaa sitten peerata. Miljata ei ole vielä päässyt näkemään. Jumi ei varmaan tässä patchissa taida olla kuitenkaan pikkinä tuohon, että siitä lähti ultista noin resistit pois. Niin... Joo, se ilman Lulua Kog'Mavia ei hirveän usein näe, että kun se vaatii niin paljon piiliä, että se pystyy toimimaan. Varsinkin kun siellä on Skarner ja Talia, jotka molemmat voi eri tavoilla tulla kiusaamaan laning facein aikana. Siellä nyt hoverataan Ginniä. Ja Ginnihän siinä pikataan. Ginni on... Se ei ehkä punishaa Kog'Mavia mun mielestä niin